Mutta meillä on energiatehokkuus tässä vielä jäljellä teemana ja Fortegista toimitusjohtaja Markku. Ja oli tämä Markku Makko, niin ekokapitalisti kuusi pirun hyvältä, koska sitä me halutaan. Me ollaan ensin käynyt startup, tämmöinen early growth firma, mikä on lähdetty tänään vuonna päästä niin käytössä liiketoiminnan alkuun. Ja mä kerron tosiaan semmoista liiketoimista, mitä voi tehdä. Eli sitä ei oikeastaan pistä mikään melkein energiankäytön tehostaminen. Me tehdään niin kuin Internet of Things-lippua ja Big Dataa. Eli se, mitä kukaan ei ole tajunnut suojella, edes mun siskoni, joka on rakennusalan arkkitehti, tohtori, hänellä ei ymmärtänyt suojella batteritermostaatteja. Nimen vaihdetta. Eli me kytketään nettiin, me ohjataan sieltä netin kautta, joka johtaa kahteen asiaan. Ensimmäinen asia on se, että koettu lämmityksellä on parannut. Eli on saatu kivaa palautetta, ihmiset, jotka asumiskiinteistössä, että tämä parani. Täällä on kivempi olla. Ja saman aikaan tapahtui se toinen asia, joka on ehkä päivän teema. Eli Pihlajamäessä meillä on helmikuussa mielenkiintoinen numero 17% tehostettu 70-luvun 7-kerroksen kerrostalon energiatehokkuutta. Ja tosiaan se oli tämä tipsu lämmitys oli se juttu, mikä me tehtiin siellä. Toinen mielenkiintoinen numero 33% tulee Lahdesta. Se, että semmoinen toimista kiinteistö, joka luuli, että siellä on kaikki hyvin. Ja pikkusen niin alevat näyttää, että se on 3% vähemmän käytettiin siellä niin energian sen kiinteistön parempaan lämmitykseen. Eli asioita voidaan tehdä hyvin paljon. Eikä siinä oikeastaan kaikki. Tälläkin asetelmalla päästään. Minulla on varsinainen kysymys, yksi jokin kysymys, jolla kerrotaan etukäteen testata mielipiteitä. Se, mistä minä varsinaisesti ajattelin kysyä, niin sen lisäksi, että voidaan parantaa sitä kiinteistöä, niin voidaan myös tehostaa kaukolämpöverkon toimintaa. Eli verkko kärsi semmoista jutusta, kun ei ole kiinteistöt ja kiinteistö ylipäänsä tahtoo niin samalla hetkellä huipputehoon, joka johtaa älyttömän semmoisen tehopiikkiin. Ja siinä ei oikeastaan niin nykymaailmassa ole enää mitään niin järkevää syytä, koska kiinteistöt tällä meidän systeemillä ja jollakin muillakin systeemillä pystyisi siihen, että ne niin jaksottaa sitä kysyntää eri aikoihin. Ja jos kiinteistön omistaja näin tekee, niin ja valitettavasti tällä hetkellä rangaistaa heitä, eli jos he käyttävät energiaa niin tuotannolta järkevästi, mutta pikkusen enemmän kuin muuten toimien, niitä laskutetaan enemmän. Eli tämä kysymys on siitä, että pikkusen ehkä menee vaikeaksi, mutta katsotaan mitä te osaatte vastata. Eli koska Helsingissä kiinteistön omistajaa palkitaan liittymisestä kysymyksestä? Siltä, sikäli kun tästä hintapolitiikasta on kysymys, niin Helenin asia ehkä kuulu suoraan kaupunginvaltuustolle. Tietysti Helsingin kaupunki Helenin 100% omistajana voi aika lailla ohjata yhtiön toimintaa, mutta viime kädessä yhtiö tekee tietysti itse omat päätöksensä yhtiön hallitus- ja toimitusjohtaja ja niin poispäin. Asia kuulostaa täysin järkevältä, joka ei niin kuin ole mitään syytä olettaa, että tästä, tai mä en ainakaan tiedä, että tästä voisi tulla jotakin haittavaikutuksia. Ja kun tavoitteet on ne, mitkä on, niin tietysti kaupungin pitää kaiken itsekin omistamiensa toimijoiden osalta niin pyrkiä siihen, että toivottavuus on yhtenäinen. Mä en tiedä, että onko termostaatit jo museossa, mutta varmaan ne menee johonkin tekniikan museon ajan myötä. Ja joka sukupolvea se nyt tarvitaan. Että niiden vaihtaminen on ihan järkevää. Tässä ehkä voisi viimeiseksi sitten viitata siihen samaan, mitä mä sanoin tuossa edellisessä kohdassa, siis uudisrakentamisen ja peruskorjausten yhteydessä, niin varmasti voidaan paljon tehdä tässä asiassa. Ja lisäksi sitten tietysti en tiedä, mitä merkitystä on tämmöisillä kiinteistökohtaisilla, joilla on lämmönvaihtimien korjauksia ja meidän kaikilla. Voidaan myös tämän tyyppistä toimintaa edistää. Se sitten, että millä menetelmällä se saataisiin muihinkin kuin suoraan kaupungin omassa päätösvallassa oleviin kiinteistöihin käyttöön, niin siinä saattaa just hinnoittelupolitiikka olla merkittävässä roolissa. Mitä hyvä, kun mennään näihin, siirrytään
hajautetun uusiutuvan energian käyttämistä enemmän, meidän pitää pystyä myös näitä kysyntäpiikkejä hallitsemaan erilaisilla tavoilla. Meidän perheen on mukana tämmöisessä lämpölupaus, Helenin lämpölupausprojektissa, jossa siinä vaiheessa, kun tuplutellaan liikaa kivihiiltä taivaalle, niin meille tulee tekstiviestiä pyydetään laskemaan huoneen lämpötilaa, mikä me kiltistä tehdään, koska halutaan maailmaa suojella, mutta eihän me siitä pitää hyödytä. Eikä se ole mitenkään automaattista, että tekstiviesti tulee ja ne tekee, jotka haluaa, mutta että me vaan tässä on mitään hyödyntä tavallaan millään tavalla tulee yle ihmisille, jotka näitä asioita haluaa tehdä. Ja siinä vaiheessa on juuri se, että ne muistamisen erilaisia älykkäitä ohjauslaitteita käytössä, niin sehän olisi äärimmäisen hyödyllistä, jotta kokonaiset taloyhtiöt voisivat tehdä päätöksiä ottaa tämän tyyppisiä asioita käyttöön, jotta näitä kulutuskulttuja voidaan säädellä. Tullaan tarvitsemaan enemmän ja enemmän just tämän tyyppisiä asioita, kun meidän energiapaletti tulee monimuotoisesti kannatettuna ihan toisella yhdessä, mitä me olemme tottuneet sitä ajattelemaan. Ja ehkä tässä juuri se, että puhutaan siitä, että meidän pitää alkaa miettiä koko kaupunkia ihan eri tavalla, sekä energian tuottajana ja energian kuluttajana, kun ollaan aikaisemmin tehty. Meillä voi jopa ajatella sitä, että meillä on jossain joku yksi kappale, joka hoitaa kuvan ja sitten meillä on se kuluttaja, vaan meidän pitää katsoa meidän sähköverkkoa, älykkäitä sähköverkkoja ja erilaisia älykkäitä ratkaisuja siihen, että miten milloinkin sähköä käytetään ja miten sitä tuotetaan. Koska meillä se, että paperi pistetään kiinni, niin se laskee 1 tai 2 astetta asti kuuden lämpötilä ja niin suuri asia voi sitten ihan hyvin jokaisessa asunnossa mennä. Kiitos. Varmaan nämä kysyntäjoustot tavallaan on tulevaisuuden ja ihan lähiaikoinkin mekanismin tavalla tai toisella. En tiedä, millaista pohdintaa on. En ole niin sisällä Helenissä, että pystyisin sanomaan, että millaista pohdintaa siellä asiantiimaan on, mutta tiedän, että sitä on aikanaan niin selvitetty erilaisia kysyntäjoustojärjestelmiä varmaan edelleenkin selvitetään. Tämä vaatisi varmaan niin asiakkaan kannalta, että tulisi joku tuntihinnoittelujärjestelmä, joka olisi niin tavallaan mahdollistaisi sen. Mahdollistaisi sen, että mielellään tässä jatkan keskustelua ja kuulostelen myös sitten niin kuin Helenin suunnalta, että mitä näkemyksiä heitä siellä on, mutta julmattava asia ehdottomasti, koska tavallaan sillä pystytään varmasti niin kuin tiettyinä ajankohtina ainakin niin tekemään niin oikeasti myöskin niin kuin isossa mittakaavassa olevassa lämmöntuotannossa niin kuin järkeviä asioita, mutta sitten taas niin kuin tiettyinä ajankohtina ei varmasti ihan samalla lailla niin isossa skaalassa. Kiinteistön omistajan kannaltahan se voi olla aina tärkeää joka tapauksessa taloudellisestikin jo pelkästään mutattuna. Kyllä tämmöiset järjestelmät on tervetulleita. Hyvä ekokapitalistinen hanke. Kiitos. Saanko loistavaa? Se toisen kysymyksen vielä? Ihan nopeasti. Tämä on niin jokeri, miten tässä me ollaan tehty yhteisöjä tarjouksia. Me pystytään tekemään myös niin tämmöistä paikallisten ennettyä tavoja ja niin edespäin erilaisia keräämiä. Karilla oli loistava esitys tässä aluksessa. Me nähtiin siitä, että kuinka paljon Helsingissä on itse asiassa niin kerrostaloja, joissa asuu ihmisiä. Ja tämä kysymys tulee sillä tavalla, että kun TEM antaa tukea energiatehokkuusinvestoinneille yrityksille. Eli ne on saatu projekteja, joissa on yksi yritys investoi. Ja TEM kanssa, että eihän siellä vaan ole itse asuntoja. Koska asuntoja, asunto-osakeyhtiöitä ei tee tue. Sitten tavallaan joitakin tukea ja sitten kaupungilla voisi olla joku tämmöinen aktiivinen rooli, jos Helsinki haluaa olla ei ynnä muu kaupunki, vaan edelläkävijä kaupunki energiatehokkuuden toteuttamisessa. Ei ehkä pelkästään Suomessa, koska nämä kansalliset kisat ovat helppoja, mutta kenties onko Euroopassa, ehkä globaalistikin. Jos semmoista on niin kuin positiota, jos se on tavoitteellinen arvon, että on poliittinen päätös, niin missä määrin olet kiinnostunut siitä, että kaupunki kuitenkin miettisi siihen joku koneiston palkitsemisjärjestelmän kiinteistökäyttöön tekemään. Ja tässä mä haastasin myös Arajärven lakiasian insinööriksi, että olet juristi, vaan insinööri, joka yrittää kehittää menetelmän pitentävissä tehtävissä. Arajärvi saa vastaan äänille osoitettu kysymyksen juristina. Miksei siis pitäisi
katsoa niin nykyiset järjestelmät, ympäristöministeriö tukee olla energiatehokkuusinvestointeja, eikö näin asun kiinteistöille edelleenkin aikanaan tuki huomattavasti enemmän samantyylisiä kuin hissiavustukset ja muut vastaavat olivat sinne suuntaan. En tiedä ihan tarkasti nykyistä mallia, että minulla on tosiaan näitä yritysten toimitilla kiinteistöihin kohdistuvia mekanismeja, omia avustusjärjestelmiä, mitä kaupunki voisi tehdä kiljonta, niin kuin niitä oikeasti tapahtuisi. Niin varmaan vaatisi sitten juntaa näiden kyseisten ministeriöiden kanssa aika paljon, jotta niin kuin järjestelmä on niin mahdollisimman toimia sitä mahdollisimman iso hyöty saada. En missään tapauksessa niin kuin torppaa ajatusta automaattisesti. Meillä on erilaisia. Mehän kaupunkia maksaa esimerkiksi hissiavustusta enemmän vielä til siihen, mitä niin kuin valtion hissiavustus on. Ja tämän tyylisiä mekanismeja, niin täydentäviä tukimekanismeja valtiollisilla mekanismeilla, niin on kaupungissa käytössä ollut ennenkin, niin miksei voisi olla. Voisi olla niin kuin tälläkin puolella. Ehkä kun tätä ajattelee niin kuin kaikki meidän kerrostalot, jotka täällä on, tai asuntalot, jotka täällä on, niin yksityisessä omistuksessa, silloin meillä on myös hyvin paljon julkisessa omistuksessa, se kaupungin omia kiinteistöjä, kaupungin omia kerrostaloja, siinä voi olla myös paljon itsekin päättää, että mitä siellä tehdään. Me ollaan paljon puhuttu sitä, että miten me pystyttäisiin jollain tavalla kaupungin puolella tukemaan erilaisia energiatehokkuushankkeita ja miten me voitaisiin kannustaa taloyhtiöitä viemään näitä asioita järkeviä ratkaisuja eteenpäin. Ja siinä vaiheessa, kun tämmöisiä keinoja meille esitetään, niin tiedän ainakin kaupungista yhden ryhmän, joka oikein lähtee niitä edistämään. Mutta oikeastaan semmoista viisasta kiveä tässä kohtaa meillä ei ole vielä löytyy, vaikka rupeasta itse asiassa se ihan hyvin luonnonrajoilla on asian merkitys tiedostettu. Energiatehokkuuden parantamiseen käytetään aika paljon Helsingissä rahaa, tehdään todella paljon peruskorjauksia ja erilaisia menoteja meidän asuntokannassa ja rakennuskannassa tässä kaupungissa, ja siinä kanssa on oleellista, että nämä asiat on järjestelmässä. Ehdotukset ovat oikein mielellä saisin kysymykset tarkemmin uudestaan. Joo, eli mä kiittisin vähän siihen, niin mitä kommentoit ihan faktisesti oikein siitä niin kiinteistä verotuksesta ja mahdollisesti sen kautta hankittavassa, niin pikkusen kenties kepitettäisiin niitä kiinteistöjä, jotka ovat laiskoja, energiatehottomia, eivät halua tehdä mitään, ja palkittaisiin niitä, jotka haluavat lähteä investoimaan, voitaisiko sieltä niin kuitenkin jotain sellaisia lakikieloita, millä sitä voisi nopeuttaa sitä rahan kiertoa. Kiinteistöveron kautta. En kauheasti näe mahdollisuuksia, mutta siis sitä, että kiinteistöveroperusteita uudistetaan. Eli veroperusteeseen, ei veroperuste on muukin kuin tontin arvo. Silloin siellä pitäisi, en tiedä mitä kaikkea sinne sitten haluttaisiin, jos sinne yksi asia laitetaan muukin kuin tontin arvo, niin kuinka paljon muita asioita sinne sitten poliittisesti haluttaisiin. Periaatteessa se tietysti on mahdollista. Lailla säädetään veroperusteista ja jos se on säädetty, niin sitten se voidaan ottaa huomioon. Sitten siltä osin, kun muuten näistä lainsäädännöllisistä keinoista ohjata energiaa, niin sitten tietysti nämä tuet harvoin on, tai ne tuet tulee sitten ehkä joidenkin valtion tukisäännösten tai tämmöisten kautta saattavat tulla merkittäviksi, mutta ei yleensä tule, niin kuin näkyy siitä tukiviidakosta, mikä meillä on, niin ne on enemmän kansallisia poliittisia päätöksiä, eikä sieltä tule tämmöisiä kilpailunäkökohtia tai muuta vastaan. Siinä sitten on vaan mielikuvitus rajalla periaatteessa. Mutta voi olla esteitäkin. Voi olla esimerkiksi, että pitää viitata täydennysrakentamiseen ja muuta vastaan. Mitä viitattiin aikaisemmin alustuspuheenvuorossa siihen, että kaupunki kannustaa esimerkiksi täydennysrakentamisoikeuksilla ja muilla vastaavilla, niin kuin energiatehokkuusinvestointeja, että tekemään laajempia saneerauksia. Yksi keino elementti, joka jäi kokonaan mainitsematta, tästä on purkava saneeraus. Että tavallaan niin kuin tulevaisuudessa varmasti, kun meillä on aika paljon niin kuin sen tyylistä rakennuskantaa Helsingissäkin, joka on niin aidostikin aikansa elänyt, ja meidän pitäisi ehdottaa yhdyskuntarakennetta ja tiivistää aseman seutuja esimerkiksi meidän isojen raideliikenneinvestointien, meidän pitäisi päästä purkavassa saneerauksessakin eteenpäin, niin tosiasiassa siihen, että puretaan kyseiset asuntalot tai kiinteistöt, ja rakennetaan uusia parempia kiinteistöjä, jota kautta sitten saadaan sitä
lämmön kulutustakin, jos tähän, tähän niin kuin teemaan, mikä tänään on käsittelyssä, niin viittaa. Kuvaavaa tietysti on, että esimerkiksi hissien rakentamista tuetaan, jotta asuntojen esteettömyys toimisi ja jouduttaisi kyetään paremmin huolehtimaan vanhusten ja vammaisten tarpeista ja näin poispäin. Siis, kysymys on siitä, että tavoite on poliittisesti hyväksytty, niin kyllä siihen yleensä löytyy keinot. Okei. Tuolla oli tuo kysyntäjoustokysymys ja hinnoittelu, niin se ehkä edellyttää myös sitä, että ihmiset tottuu vähitellen siihen, että sähkö ja lämpö hinnat vaihtelevat. Olen tämmöisen kysyntäjoustoa törmännyt, asun osittain Naantalissa, niin Naantalin kylpylä on siirtynyt dynaamiseen hinnoitteluun, joka tarkoittaa sitä, että hinta määräytyy sen mukaan montako on vedessä. Hintavaihtelu on huomattava. Halvin hinta on 9 euroa ja kalleimman 25 euroa. Kannattaa valita uintiaika silloin, kun sitä kysyntää vähiten. Yhden kokemuksen jälkeen halvin hinta on louksa. Sitten on dynaaminen hinnoittelu, joka on Lappeenrannassa käytössä ravintolamaailmassa, jonka oluen hinta on sidottu ulkolämpötilaan. Mitä ehkä lämpimämpää on sen kalliimpi oluen hinta, koska myytävä parkettipinta on rajallinen, niin ymmärrettävä vitsi. Mutta tarkoitan vain sitä, että voi olla, että meillä tarvitaan yhä enemmän tätä joustoa. Ja sitten ihmiset totutetaan vähitellen siihen, että sekä sähkö että lämpö joustaa, ja silloin syntyisi näitä markkinoita, jos mä oikein ymmärsin Fordingin kaltaisella, jossa on todella kallista lämmittää silloin kun tämä energiatehokkuus nyt muutenkin tässä nousi. Emma-Kari on kovasti ihmetellyt, miten selvitään 2030 tilanteesta, niin varmaan tämä energiatehokkuus on aika iso tekijä tässä. Kun ilmasto lämpenee, niin lämmitystarve pienenee, ja kun talot vielä tehostetaan, niin se on varmaan aika iso osa sitä, mutta nyt olisi...